Joo, se on päivää. Edellistä pidetä aikaa, mutta he eivät ole kesässä kereineet työhommia sun muita. Siinä on muuten tuo tässä niin kala vappatusmatto. Se pitää tulla jäällä tuo vappatusmatto melkein olla. Siinä on tosiaan kalan vapautusmatto. Vappaatellaan kalaat sille, jos tulee varsin isompia, niin siihen sopii kätevästi maton pienelle kalaan. Ja minä tuon sen reissun palasta vaan teen ison reissun palasen neliön muotoisen ja siihen vielä laitan sitten liimasin niin niitä mittatarreja, mitä minä tietin, niin semmoisen kiinni. Ja se on tuota. Sillä kätevästi saa tuon vappatusmaton tehtyä, että miettii, että tuommoinen kalan vappatusmatto, niin kalliimmat maksaa 30, vähintään 20. Niin. En minä nyt semmoisen niin maton palaseen rupea niin paljon rahaa laittamaan, että kun sehän saat sen itse tehtyä. Kun se on periaatteessa se on sama, vaikka Ikean kassi. No Ikean kassi mulla on tiellä, mutta sitä Ikean kassia minä käytän pummituspussina sitten. Mutta se on sama niin, että kun sä nostat kalaa, niin suoraan sinne Ikean pussiin punnihet ja pääset takaisin. Sitten. Vauva ei ole tosiaan vielä syntynyt. Mutta kaakana se ei ole, että viikon päästä on laskettu aika. Kuka se on laskenut? Niin, no kuka se on laskenut? Että mistäpä sitä tietää, milloin se syntyy? Se on niin kuin jännä ilmiö YouTubessa, kun niin paljonkin tehdään niin semmoista. Olen huomannut tätä videota, että mikä on YouTuben tilaa nykypäivänä ja blää blää blää, niin minä voisin itse sanoa, että minua ei kiinnosta vittuakaan, että mikä se on se YouTuben tila, että minä tiedän niitä omia videoita ja keskityn niihin omien videoihin tekemisissä, että minua ei kiinnosta pätkävyörettöä, että mitään muuta tekee. Mutta paljonkin on niin semmoista nykyhyvää YouTubesta, että keskityttää enemmän siihen, mitä muut tekee, kuin siihen, mitä itse tekee. Kun joka tapauksessa ajat muuttuu ja ihmiset muuttuu, elämäntilanteet muuttuu. Kaikki muuttuu. Niin kuin ne on mullakin tehnyt 3 vuoden aikana, niin videot on muuttunut, elämäntilanteet on muuttunut, näin poispäin. Niin se on vaan normaali asia. Joo, täällä on Iisalmessa käymässä ja nythän edellä jo torstaa päivä. Tässä varmaan useammalta päivältä aina on pätkiä näissä videoissa, mutta eipähän se haittaa. Kuka se tuolla on ennen asunut? Mikä se legendaarinen talo tuossa on? Siellähän se pottu heilu. Ennen vanhaa. Sieltä kaikki alkoi. Sieltä alkoi tarina. Sieltä alkoi ensimmäinen kausi. Joo, mutta se oli silloin se ja nyt on nyt. Eihän siinä. Käyvät tuossa koirille hakemassa vielä koirille ruokkoa ja lähtee kotiin. Ilmeisesti huomenna pilikkikave aloitus on ja minä olen tuossa tillalu vähän pilikkivehkeitä tuossa, tarvikkeita ja uusia vehkeitä ja niitä voi sitten katsoa toisella videolla erillisellä, että mitä, millä niinku setillä lähdetään arsenalla liikkeelle ja näin pois päin, että pikkuhiljaa on rakennettu pilikkipulukat ja muut ja kaikki tässä ja odoteltu, että milloin päästään kallaan ja siellä on semmonen 10 sentin jää. Todennäköisestihän minä tulen pilikkimään huomenna, jos mennään, niin aikaisemmin sillä on rantojen lähellä, että jos takaisliko reunassa ja tuomassa saattaa olla sitten täky onkin ja haavelle ja sitten siinä sivussa jossain pilikki ja sitten ahventa sun muuta ja näin pois päin. Mutta ihan tuonne selälle ei kannata vielä lähteä selkävesille, että siellä saattaa se jääpaksuus heitellä paljonkin. Tuossa oli joku yksi tuttu, niin kun kävi, oli käynyt pilikillä, niin just tuolla rantojen tuntumassa lähellä rantoja, niin siellä on 10 senttiä ollut, mutta sitten on selälle lähtenyt, niin ruvennut rutisemman alla, niin
tehneet reijän, niin ollut kuin 4 senttiä. Että se tota... Ja tietenkin virtapaikat on semmosia. Että vielä saa semmoista varovaisuutta olla kuitenkin, kun liikkuu tuolla. Mutta ei sinä sen kummoisen. Lälläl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